Hyvä ystävä, nimeni on Asko. Minä en itsessäni ole yhtään mitään. Olen vain sanan tuoja Jumalan armosta. Pyydän sinulta, ota vastaan nämä sanat. Ristuksen ylösnousemus ja lupaus kuolleiden ylösnousemuksesta ovat kristillisen elämän perusedellytys. Usko voidaan vastaanottaa sydämeen vain, jos Jumala itse sen antaa. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi, jotka uskovat hänen nimensä. Johannes 1:12. Usko on lahja. Usko kuuluu meille, jokaiselle, sinulle ja minulle. Jumalan sana on totta ja Jumalan sanassa on totuus. Jumala haluaa sanansa kautta tehdä sinusta henkeensä seuraajan sen jumalallisen voiman avulla, joka sinussa on, kunnes olet täysin muuttunut sen voimasta. Jumalan suunnitelma on jo sisälläsi. Se on täällä sinun sydämessäsi. Jumalan sanan kautta se tulee esiin. Jumalan sana pysyy iankaikkisesta iankaikkiseen samanlaisena, eikä sen voimaa voida murtaa. Lue ja tutkiskele Jumalan sanaa aina, kun se on sinulle mahdollista. Etenkin Johanneksen evankeliumi ja apostolien teot ovat meille tämän ajan ihmisille tärkeitä. Sain vastaanottaa Jumalan sanan kautta ja suuresta Jumalan armosta Jeesuksen ristuksen. Sain vastaanottaa myös Pyhän Hengen armolahjan, sen lupauksen mukaan, jonka Jeesus Kristus meille lupasi. Aloin asennoitua Pyhän Henkeen kuin Jumalaan. Sen seurauksena alkoi elämäni muuttua kaikilla elämäni tasoilla. Pyhä Henki on kuolettanut minussa maalliset himot. Joka aamuyöstä aamulla ja illalla pyydän Pyhää Henkeä rukoilemaan henkini kanssa Jumalaa Jeesuksen ristuksen nimissä ja nimessä, että saan antautua hänelle ja alistaa oman tahtoni hänen tahtoonsa. Syy siihen, miksi maailma ei näinä aikoina näe eikä koe Jeesusta, on mielestäni se, että uskovat eivät ole täyttyneet ristuksen Pyhällä Hengellä. He lukevat Raamattua satunnaisesti ja rukoilevat joskus. Tyytyvät käymään seurakuntien tilaisuuksissa ja kirkoissa, joissa valitettavasti usein puuttuu elävä Pyhä Henki. Rakas ystävä, anna sanan tarttua sinuun Pyhän Hengen kautta. Jumala vetää sinua puoleensa sanansa kautta. Mene hiljaisuuteen ja rukoile, ano, pyydä Jumalalta Jeesuksen ristuksen nimessä, että sinä saat vastaanottaa Jeesuksen ja Pyhän Hengen armolahjan. Et tarvitse siihen muita. Ota tuoretta uskoa ja armoa suoraan Jumalalta hänen sanansa kautta. Kun olet täysin antautunut Jumalalle, huomaat, että koko olemuksesi muuttuu sisälläsi asuvan Hengen tähden. Uskalla uskoa Jumalaan, niin ei mikään ole sinulle mahdotonta. Etsi itsellesi sopiva hengellinen seurakunta, hengellinen yhteisö, joka vastaa sinun arvojasi. Pyhä Henki on kallisarvoisin ja ihanin persoona maan päällä. Pyhä Henki on yksi kolmiyhteisen Jumalan persoona, jonka vaikutus on ihmisen pelastumisen ja uskonelämän kannalta välttämätöntä. Isä Jumala teki ja tuli tekemään työnsä poikansa Jeesuksen ristuksen kautta, joka herätettiin kuolleista.
Kun Jeesus Kristus meni taivaaseen, hän lupauksensa mukaan lähetti meille lohduttajan Pyhän Henkensä. Pelastuksen vastaanottaessaan ihminen uudesti syntyy, jolloin Pyhä Henki tulee hänen asumaan. Ja ihmisestä tulee Pyhän Hengen temppeli. Me olemme siis Pyhän Hengen temppeleitä. Pyhä Henki on myös Jumala. Hän on Isä Jumalan ja Poika Jumalan, Jeesuksen Ristuksen henki. Jumala on yksi, on siis vain yksi Jumala, jossa on 3 persoonaa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Jeesus asuu sinun hengessä olevan Pyhän Hengen kautta. Jos sinä olet vastaanottanut Jeesuksen Ristuksen vapahtajaksi ja kuninkaaksesi, niin myös Pyhä Henki asuu sinussa. Hän on Herran voima. Jeesus sanoi, Pyhä Henki opettaa teitä, hän lohduttaa teitä, hän neuvoo teitä ja muistuttaa teitä siitä, mitä minä olen puhunut. Jeesus sanoi myös, ei kukaan tule Isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Johannes 13:6. Pyhä Henki vetää meitä Ristuksen luo. Sinulla tulee olla Pyhä Henki, niin sinulla on kolminaisuus. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Sisäistä se totuus, että Pyhä Henki on Jumala. Hän on yhtä paljon Jumala kuin Isä ja Poika. Pyhä Henki kaipaa jatkuvaa, elävää yhteyttä sinun kanssasi. Usko on seurausta siitä, että Pyhä Henki asuu meissä, laajentaen meitä, kunnes ruumiimme on täynnä Kristusta. Usko tulee kuulemisesta Jumalan sanasta. Kuule Jumalan sanaa, omista se. Anna sanan tulla eläväksi sinulle, niin sinä tulet elämään Jumalan sanasta. Oletko sinä valmis kohtaamaan Pyhän Hengen läheisesti ja henkilökohtaisesti? Haluatko sinä kuulla hänen äänensä ja tuntea hänet persoonana? Pyydä Pyhää Henkeä tulemaan sinun henkilökohtaiseksi ystäväksesi ja tarttumaan sinua kädestä ja johtamaan sinut kaikkeen totuuteen Jeesuksessa Kristuksessa. Minä pyydän ja rukoilen sinua, että näin tapahtuisi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.